tämä double decker lyönti katos. Tosiaan tähän ykköstasoon tulee samanlainen matto mitä tässä, tai siis lyöntipohja alusta. Se ei ole tämä suinkaan, tämä on tämmöinen maisemointimatto. Lyöntialusta tulee tähän ja kakkoskerroksessa on jo asennettuna valmiina. Tuohon lipan päälle tulee vielä semmoinen väljä löysä verkko, että kenellekään ei tule mieleenkään lähteä tuohon lipalle astumaan, vaan se on niin kuin suojaverkkona siinä esteenä. Eli Dagman 4 tulee jokaiseen studioon, Sinkatallista tulee muutamaan studioon ja sitten tulee suomalaisten keksimä, joka tuottaa HD-kuvaa 150 kuvaa minuutissa. Tuonne tulee kaksi striimiä, toiseen tulee Dagman tulokset ja toiseen tulee tämä Swing, joka pystytään sitten filkkomaan niin pieniin osiin, että kaikki tavallaan tulee selväksi. Tulee tuonne iso 9 kappaletta 55 tuumaisia näyttöjä, josta sitten Viasatin kanssa on sopimus, että siinä näytetään kaikki majorit ja kaikki muut Eurooppa-tolleet. Tuohon tulee vähän tekstiiliä ja mailaukset on ajateltu nyt sellaisella ajatusmallilla, että takaseinä on kaikki isot mailamerkit. Tuolta alkaa Pingi, Wilson, Cobra, TaylorMade, Titleys, Callaway, sitten nurkkaan tulee vielä Nike ja Mizuno ja sitten tähän tolppalinjan tolppuolelle etureunaan tulee se teksti.